Tämmönen yöpaikka löytyi kotimatkalta. Suuntana on Pohjois-Karjala, Ilomantsi. Ollaan jossain parikymmentä kilometriä Kuhmon yläpuolella. Semmonen 3,5 tuntia kohan oli vielä ajomatkaa, mutta ei jaksa ajella, niin jääpi yöksi tämmössään paikkaan. Ja aamulla sitten virkeä silmi taas liikenteeseen. Taitaapi olla muuten huomenna juhannusaatto. Kenenkähän tai minkähän yöpaikka siinä on? En osaa sanoa. She was born to get away. Hear that two-tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming through the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would end the both of us. There's a first for everything, like a hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her I love you goodbye. And though it hurts to watch my whole world become the woman she would be, the thing that I forgot would set her free. I taught her how to leave. Summer, man, it feels like yesterday when she was looking out that window on the bus to second grade. Juhannusaatto. Ollaan vieläkin tien päällä. Juva APC-liikenneasema. Täällä on hienoja autoja parkissa. Kyllä kelepais tuommoisella päästellä. On tyylikäs. Siitä meni joku Audi. Oli kiire. Joo, tuli kutsu juhannussaunaan, niin tartutaanpa tilaisuutta ja lähdetään käymään saunassa ja pallaillaan kotikonnuille sitten vasta huomenna. The first step she'd ever take, the first cut from a heartbreak. Been through it all, but now it's time to go our separate ways. But there's a first for everything, like a hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her I love you goodbye. And though it hurts to watch my whole world become the woman she would be, the thing that I forgot
taught her how to leave. There's a first for everything, like her hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her I love you goodbye. And though it hurts to watch my baby girl become the woman she would be, the thing that I forgot would set her free. I taught her how to leave. Siellä on diiseli palannut, kun on ihan noissa tuo kylki tuosta pakoputken takaa. Kotiin on palattu. Reissu meni kokonaisuudessaan tosi hyvin. Paljon tuli nähtyä, paljon tuli koettua. Todella tyytyväinen on siihen, että mitä tuommoisessa reilussa viikossa pystyy ajamaan ja näkemään tuolla tien päällä. Ja varmasti vaikka ajas uudestaan täysin saman reitin, niin paljon oli kohteita, missä ei ehtinyt käymään, jotta samalla reitillä pystyisi näkemään paljon kaikkea uuttakin. Ja suosittelen tämmöistä roadtrippiä tämmöisellä matkailuautolla, niin kyllä siinä vaan pystyy sille vapaasti liikkumaan, vapaasti päättämään minnekä ajelee. Tosiaan agendana oli se, että mitään suunnitelmaa ei juurikaan ollut, jotta suurin piirtein edellisenä iltana, kun ties, jotta minne päin seuraavana päivänä kääntää auton keulan, niin sillä suunnitelmalla mentiin se reilu viikko. Ja tässä oli tämän Matkalossilla tien päälle -sarjan viimeinen episodi, mutta vajaan 4 viikon, itse asiassa 3 viikon päästä Matkalossi lähtee taas liikkeelle. Lähdetään tonne Etelä-Ruotsin suuntaan. Tervetuloa mukaan sillekin reissulle, mutta se on sitten tuonnempana. Kiitoksia katselusta ja pysykää kanavalla, ottakaa kanavaa tilaukseen, niin katsotaan mitä kaikkea kivaa sitä keksitään.